Periaatteena on siis se, että kirkko on siellä, missä ihmiset on. Eli niin kuin me ei olla kiinnostuneita siitä, että joku palvelu on esimerkiksi teknisesti hieno. Tai että käytetään jotain niin kuin tämmöistä niin kuin modernia välineistä sillä tavalla, niin kuin, että ollaan missään kehityksen eturintamassa, vaan me liikutaan massan mukana ihan törkeästi. Et kun jossain on selkeästi se massa ja kun nimenomaan sosiaalinen media kerää massoja, niin sitten meidän niin kuin toiminnat, aktiviteetit keskittyy sinne. Eli tarkoituksena on yksinkertaisesti ihan selkeä tavoittavuus. Verkossa liikkuu tunteet tosi vahvasti. Enemmän itse asiassa kuin, usein kasvokkain kohtaamisissa. Että asioita niin kuin tulokulmana usein tunteet. Ja sillä tavalla niin kuin se on hirveän luonteva ja hyvä ympäristö olla. Ja totta kai sitten niin kuin sosiaalisen median kautta kirkko tavoittaa muitakin ihmisiä kuin ne niin kuin aivan siinä sen seurakunnan toiminnan ytimessä olevat aktiivit. Ja sehän on ilman muuta selvää, että se on niin kuin kirkon elinehto. Ja tämä kyllä tajuttiin riittävän laajasti. Alusta saakka ajatus on ollut, että koko kenttä pitää ottaa mukaan. Eli siis, että nuorisotyön ohjeelle se on hirveän luonteva ympäristö, koska ne nuoret on siellä jo lähtökohtaisesti. Mutta koko ajan selkeämmäksi tulee esimerkiksi, että ammattiryhmistä kanttoreilla on tosi tärkeä tehtävä olla siellä. Ja kanttoreilla löytyy paljon töitä. Diakoniatyö koko ajan nyt löytää uusia toimintatapoja sosiaalisessa mediassa. Ja sen kautta esimerkiksi voidaan niin kuin ratkaista ihmisten yksinäisyyttä, joka on tosi iso ongelma niin kuin monelle. Jos esimerkiksi on niin kuin liikuntarajoitteinen, että ei pysty lähteä kovin helposti, on hirveän iso duuni lähteä pois sieltä. Joo, se oli tosi jännä. Ihan, itse mun vaimo löysi mulle aivan loistavan tämmöisen niin referenssin, kun se harrastaa ravitsemustiedettä. Ja siellä jollain tämmöisellä keskustelupalstalla sitten joku niin se oli aivan mieletön tunnepitoinen viesti, että oli ottanut yhteyttä johonkin tämmöiseen merkittävään yhdysvaltalaiseen tutkijaan. Pistänyt siis silleen niin kuin jossain blogissa kysymyksen. Ja se oli vastannut siihen 2 tunnin päästä. Ja se oli niin kuin, se riemun tunne, että tämmöinen niin kuin guru vastaa mulle 2 tunnissa. Niin se oli niin hauskaa, kun itse seuraa sitä, että kun meillä joku piispa vastaa 2 tunnissa tai joku, ymmärrätkö, niin monella ihmisellä on niin varmaan sama tunne, että on käsittämätöntä, että mä voin ottaa kontaktin johonkin tällaiseen tyyppiin, vaikka se tyyppi on ihan täysi ihminen siis. No siis varmaan meillä jotain niin kuin arvailuja saattoi olla, mutta niin kuin mä en ole itselleni koskaan fiksannut. Mä tiedän, että se keskustelu lähtee just siihen suuntaan, kun se haluaa. Me ei voida sitä kontrolloida. Mutta me voidaan olla siinä mukana ja sen mukana ololla sitten ohjata sitä johonkin suuntaan myöskin. Tämä on siis oikeastaan se ideakin. Että me ei lähdetä määrittelemään, mistä keskustellaan, miten keskustellaan, vaan sitten meidän läsnäolo on ensinnäkin viestiä sitä, että kuunnellaan. Ja se on niin tosi monelle ihmiselle aika jännä ja järkyttäväkin iso kokemus, että yhtäkkiä huomaa, että joku kuulee mun sanottavani. Ja siellä on ongelma, että joku viesti olisi pitänyt vastata. Hukkuu sinne massaan. Se on ihan sama mun oma sähköpostin kanssa. Tämä on se, niin tämä tietoturvan se perusongelma. Sitten se toinen on se, että sinne syntyy sellaisia ketjuja, joissa vertaistuki muuttuukin tällaiseksi juuri niin kuin alaspainamiseksi. Ja se on taas semmoinen, että mun mielestä sellaista ei voi olla kirkon niin kuin isännöimällä palstalla. Ne pitäisi sieltä löytää nopeasti pois ja puuttua tilanteeseen ja sitten niin kuin katsoa, että niin kuin näin ei tehdä. Ihmiset on saanut apua. Sieltä on löytynyt, minusta tuolla palstalla on hirveän hienosti tullut myös vertaistukea. Ja se on minusta niin verkon yksi se ihan selkeä se ydinjuttu, että siellä tarvitaan niin kuin organisatorisia tai yritystoimijoita, jotka pystyy jollain tavalla sitten niin kuin kanavoimaan myös sitä vertaistukea. Että esimerkiksi mä oon monta kertaa miettinyt, että, esimerkiksi että joku, vaikka vempain, jonka käytössä voisi olla ihan hyvin siis semmoinen, että tämän vempaimen käyttäjäkokemuksia ja neuvoja. Ja silloin se on tavallaan niin kuin, on aika tehokas, myös kustannustehokasta toimintaa, koska ihmiset hirveän mielellään myös neuvoo ja auttaa toisiaan netissä. Kun sinne pistää jonkun kysymyksen minne tahansa, aika nopeasti sieltä rupeaa tulemaan, että mulla on tämmöinen juttu. Mutta se homoilta totta kai tuli täytenä yllätyksenä. Ja oli hyvin opettava kokemus meille. Tehtiin sieltä aika laajat analyysit sisäiseen käyttöön, että mitä tapahtui, mitä olisi pitänyt tapahtua. Ja sen jälkeen ollaan pystytty toimimaan mun mielestä ihan oleellisesti paremmin sen jälkeisissä kriiseissä.
Se oli täysin kriisiviestintää, kyllä. Ja sen jälkeen mulla on vielä rakennettukin ja parannettu meidän kriisiviestintäorganisaatio. Silloinhan se perustui siihen, että muutamat meistä puhelimessa sopi, mitä tehdään, ja sen jälkeen nostettiin ihmisiä keskustelemaan. Mä jouduin ottaa kesällä, kun oli tuo Norjan ampumistapaus. Jouduin iskeä, silloin tuli lomilta takaisin töihin ja kävin analysoimaan aika paljon niitä keskusteluja. Ja jouduin ottaa kantaa sitten, että mikä on vihapuheen niin kuin paikka. On tässä taas ihan hirveän samalla linjalla meidän poliisin kanssa. Eli että niin kuin, verkossa on vihapuhetta, mutta se on kuulunut tavallaan verkon keskustelukulttuuriin, on kuulunut aika roisisanominen. Mutta sitten meillä on semmoinen, että sitten tulee vaan Suomen laki vastaan jossain vaiheessa, joka rajoittaa siis puhumista myös verkossa. Ja sieltä tulee se raja. Mutta esimerkiksi kun kirkkoa haukutaan verkossa roisisti, niin kyllä mä olen sitä mieltä, että pitäisi kuulla sen takana olevat pettymykset ja niin kuin vastata niihin. Eikä ottaa itsensä sitä vihapuhetta, eikä myöskään kääntyä aggressiivista takaisin. On kaikkein vaikein juttu tässä hankkeessa ollut ja tulee olemaan ja on varmaan monelle toimijalle vaikea. Että kun tämä perinteinen organisaatio on rakennettu joko alueelliseksi tai sitten tavallaan semmoiseksi osaamista ja toimintakeskeiseksi. Että on jaettu divisiooneihin tai johonkin ja on jaettu ymmärretty toiminta sillä tavalla, että tuolla tehdään tätä ja tuolla tehdään tätä ja sitten se on vielä alueellinen organisaatio sinne päällä. Kirkossa on vielä erittäin tiukka. Ja yhtäkkiä verkko ei tunnista eikä tunne näistä rajoista mitään. Eli verkko on valtakunnallinen ja globaali, eli siellä ei ole mitään. Siis se on ihan sama kuin jonkun kanssa keskustelee, jos on julkista, niin sitä voidaan seurata mistä päin tahansa. Ja käyttäjistä hyvin harva hahmottaa sen taustalla olevan organisaation rakennetta ja jos hahmottaakin, ei välitä sitä pätkääkään, vaan hakee vain siihen omaan juttuunsa jotakin. Ja silloin se on silloin siitä seuraa, että tavallaan verkossa toimimiselle on hyvin harvassa organisaatiossa semmoista organisaation tukea. Ja sitä joudutaan miettimään, että miten se rakennetaan. Sitä me rakennetaan oikeastaan tässä.